Moi, mun nimi on Samppa Kurri. Vuosi 2021 ja vuoden ensimmäinen tietokoneen kasausvideo. Voisi sanoa, että tietokoneiden kasaaminen osien huonon saatavuuden ja näytönohjaimien nousseen hintatason takia on ollut vähintäänkin haastavaa. Tällä videolla me joka tapauksessa kasataan pieni ja kompakti mini-ITX-kokoinen pelitietokone, jonka hinta on reilu 2000 euroa. Tietokone kasataan Cooler Masterin NR200P mini-ITX-koteloon. Tämä kotelo on tältä kanavalta tuttu, mutta tässä buildissa käyttöön otetaan lasikylki ja sisukset valaistaan ylpeänä RGB-väriloistolla. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä MSI:n kanssa ja meillä on käytössä heidän P550 Gaming Edge Wifi emolevy ja GeForce RTX 3070 Ventus 2X OC-näytönohjain. Intron jälkeen esitellään tähän tietokoneeseen tulevat nämä osat, kasataan tietokone ja testataan lopuksi suorituskyky ja lämpötilat. Aloitetaan prosessorista AMD Nuus 6-ytiminen Ryzen 5 5600X, jonka hinta reilu 300 euroa. Saatavuus on ollut vähän haastava, mutta on sitä kuitenkin pienellä odottamisella oikeasti ollut mahdollisuus saada. Prosessoria jäähdytetään Cooler Masterin Master Liquid ML240L V2 RGB all-in-one nestejäähdytyksellä, jonka hinta noin 90 euroa. Eli 240 mm jäähdytys, ja mä pyysin Cooler Masterilta mukaan vielä erikseen kunnolliset Cycleflow RGB-tuulettimet, jotta saadaan riittävästi värillistä valoa kokoonpanoon. 4 kappaletta, noin 20 euroa palaa. Emolevynä siis MSI:n MPGB550 Gaming Edge Wifi, hinta noin 200 euroa. Alumiinisiilivirransyötöllä, 2 M2 SSD-paikkaa, yläpuolella pienellä tuulettimella varustettu jäähdytyssiili. Liittimien joukossa HDMI 2.1 liitin ja Wifi 6 langaton yhteys. Näytönohjaimena MSI:n GeForce RTX 3070 Ventus 2X OC, eli kahdella tuulettimella varustettu, kokoonsa puolesta mini-ITX-buildiin hyvin sopiva, melko kompakti malli. Näiden hinta nyt on melko triviaali tällä hetkellä, mutta jos nyt tämmöisen onnistuu jostain ostamaan, niin varmaan puhutaan noin 800-900 euron hinnasta. Muistia 32 gigatavua HyperX:n Fury-sarjan 2-16 gigatavun DDR4-3600 nopeuden ja CAS18 latenssien muistikampaa. Hinta setillä noin 200 euroa. Sitten kaksi Kingstonin teratavun kokosta KC2500 mallista NVMe M2 SSD:tä. Luku- ja kirjoitusnopeudet 3000 megatavun sekuntinopeudella molemmin puolin. Hinta 150 euroa palaa, eli yhteensä 300 euroa. Virtalähteenä Cooler Masterin 750 wattin V750 SFX Gold, jonka hinta reilu 150 euroa. Eli mini-ITX-kotelo on pienempi SFX-virtalähde ja riittävästi virtaa RTX 30-sarjan näytönohjaimelle. Sitten koko komeus kasataan tähän Cooler Masterin Masterbox NR200P mini-ITX-koteloon, jonka hinta reilu 100 euroa. Ja meillä tässä on musta versio. Yksi tuuhio tällä kanavalla jo kasasi tietokoneen aiemmin tähän koteloon, kylkipaneelit kiinni, sammutti kaikki valot, mutta tänne kotelon mukana tulee myös tosiaan lasikylki, joten me käytetään sitä. Prosessorille asennetaan tämä all-in-one nestejäähdytys, näytönohjain asennetaan pystyyn ja kotelon sisältö ja komponentit valaistaan ylpeänä RGB-valaistuksella. Sitten kasaamaan tietokonetta. Yes, NR200P kotelo. Vakiona tässä on toi umpinainen tai reitetty kylki. Laitetaan siihen tää mukana tuleva lasikylki tilalle, eli nähdään tuonne kotelon sisuksiin. Ja muu suunnitelma nyt tämän kotelosuhteen, mä en ole ihan hirveästi tässä nyt etukäteis tutkimustyötä tehnyt, että sopiiko nämä osat ylipäätään tähän koneeseen, mutta sehän selvii tässä videon aikana. Ja suunnitelma on semmonen, että all-in-one nestejäähdytys asennetaan tänne pohjaan. Semmoinen huomio tästä kotelosta ja tästä Cooler Masterin nestekierrosta, että pumppu on integroitu tähän prosessoriyksikköön. Optimi asennuspaikka tälle jäähdyttimelle olisi tänne ylös, jolloin sitten ilma siinä nestekierrossa kertyy tänne ylös ja pumppu täällä pyörii koko ajan täynnä nestettä. Valitettavasti tässä kotelossa on niin vähän tilaa täällä ylhäällä, että tänne ei mahdu asentamaan jäähdytintä ja tuulettimia, sillä virtalähde ja emolevy ottaa vastaan. Se jäähdytin pitäisi asentaa tähän kylkeen, tähän kehikkoon, jolloin se jäähdyttimen yläreuna olisi korkeammalla kuin tämä pumppu, ja se ilma kertyisi tänne jäähdyttimen ylös, eikä tähän pumppuyksikköön. Mutta Kokkonen nyt kasasi sen ja tämän kotelon jo tällä umpinaisella
sivukyljellä, joten ei tehdä toista samanlaista buildia, vaan ulkonäkö edellä asennetaan nyt se jäähdytin tänne pohjaan ja pumppu ylemmäs. Se on sitten päivien, viikkojen tai kuukauden kyse, ennen kuin täältä nesteet haihtuu ja tänne kertyy ilmaa tänne pumppuyksikköön. Lopulta tämä pumppu sitten pyörii tuossa vajavaisella nesteellä ja pitää semmoista rohinaa ja lopulta kuolee. Mutta jos tätä koteloa kasaat sillä lailla, että jäähdytin tulee tänne alas, niin käytä semmoista all-in-one nestekiertoa, missä se pumppu on integroitu tähän jäähdyttimeen, jolloin tämä pumppu on sitten alempana kuin tämä kierron ylinkohta. Lasikylki, näytönohjain riser-kaapelilla pystyyn, tuulettimet kattoon. Ehkä optimitapauksessa tämä aio asennettaisiin tänne kattoon puhaltamaan lämmintä ilmaa ulos, mutta musta tuntuu, että tämä ei mahdu tänne, se ottaa emolevyyn kiinni, joten mennään nyt tässä buildissa helpoimman kautta. Oletus on, että parhaat lämmöt saavutetaan sillä, että aio puhaltaa lämmintä ilmaa ylös ja sitten vielä täällä kattotuulettimet puhaltaa lämpimään ilman ulos kotelosta. Mut joo, aloitetaan. Eli ensi kotelo kimppuu, etulevy irti, katto, näin. Tässä näkyy tämmöiset asennuspaikat tuulettimille. Sitten otetaan kyljet irti. Tää heitetään nyt pois, tämä umpinainen kylki. Ja otetaan vielä toi sivulevyki irti. Ensimmäisen tässä on tämmönen all-in-onein asennuskelkka tähän kylkeen, mutta kun me pistetään toi lasikylki tuohon, niin tähän ei asenneta mitään. Otetaan se irti kokonaan. Runko on valmis asennukseen. Ruvetaan oikeastaan pistämään ehkä sitten emolevyä, prosessoria, muisteja kiinni toisiinsa. Eli mini ITX emolevy MSiltä, MAG B550i Gaming Edge Wifi. Tämmönen. Aloitetaan prosessorin asennuksella tuohon ARM4 kantaa Ryzen 5 5600X. Ja se menee tuohon noin. Lukitaan paikoilleen. Sitten muistikammat tohon, yksi M2 SSD tämän jäähdytyssiilin alle ja toinen M2 SSD tohon. Otetaan vaikka näistä, tässä on kaksi kappaletta Kingstonin näitä KC2500 terasia SSD, M2 SSDtä. Täällä on tuulettimen johto kiinni, joten tää roikkuu sen varassa. Otetaan täältä nyt turhat muovit pois päältä ja sit täältä lämpötyynyltä alta. Sitten asennetaan tähän nyt sit ensimmäinen M2 SSD. Noi. Se tulee tohon. Siinä on M2 SSD asennettu ensimmäinen paikoilleen. Sitten laitetaan jäähdytyssiili vielä siihen. Sitten toiselle puolelle toinen M2. Kone tuohon kohtaan. Eli 32 gigatavua HyperXn Fury-muisteja, DDR4 3600 nopeus. Sitten on prosessori, muistit, M2 SSD asennettu paikoilleen. Sen jälkeen ruvetaan sitten vähän tätä sovittelemaan virtalähdettä. Tätä prosessorijäähyä, virtalähde, tosiaan SFX-kokoinen virtalähde, tää on tämmönen kivan pienen kokoinen, 750-wattinen. Virtalähteen tää normaali virtajohdon paikka on täällä sisällä, niin tässä on tämmönen pieni jatkokaapeli, eli seinästä tulee virtalähteen johto tohon kiinni, sit on pieni jatkokaapeli. Ja tämä tulee nyt sit tohon noin. Noin. Olisiko tää all-in-one sit tässä vaiheessa? Se tulee tän pohjaan. Noin. Sit se tulee tohon prosessorille. Jep. Ja sitten me pistetään tähän, nyt mä pysin erikseen tämmösiä reverse edition tuulettimia, joissa ne lavat on käännetty sillä ylös alasin, eli se
näyttää siinä sitä rumaa kehikkoa sitten, kun mä asennan ne tähän näin, niin RGB-valaistus pääsee täysin oikeuksiinsa. Ai että, nyt näyttää hyvältä. Mä näytän se käytännössä. Eli tässä on nyt normaali RGB-tuuleti. Ja jos kerran me nyt asennetaan ne tähän päälle näin näkyviin, niin nythän toi sit taas puhaltaisi tota ilmaa alaspäin. Et jos mä haluan, että tää imee ja työntää ilmaa ylöspäin, niin mun täytyy asentaa tää tuuletin näin. Ja silloin tässä on tää ruma kehikko. Cooler Masterilta on nää Reverse Edition tuulettimet, jossa tää rakenne on varta vasten eri päin. Eli tää on se vakiopuoli, tää tuuletin onkin näin päin ja se kehikko jää tänne takapuolelle. Eli nyt asennetaan käytännössä tuulettimet näin ja ne imee ilmaa tonne ylöspäin. Paljon paremman näköinen. Jos mä jotain tähän kokoonpanoon suunnittelin, niin mä suunnittelin, että nämä RGB-valot näyttää noissa tuulettimissa parhaalta mahdolliselta. Tämä edistyy yllättävän hyvin. Noi. Nyt alkaa pian jo vähän tulemaan ahdasta tässä näin pikkuhiljaa. Laitetaan nämä All-in-One Blogin coolerin nämä kiinnitys. Hakaset kiinni. Nämä tosiaan kiinnittyy sitten ja puristuu noihin vakiokuulerin kynsiin. Siellä on asennuspaikat valmiina. Täällä on IO-suojus valmiina, joten ei muuta kuin pujotetaan tää nyt täältä sitten paikoilleen. Kas noi. Tässä ei ole tässä emolevyllä itse asiassa olekaan kuin 4 ruuvipaikkaa. Mä oon pitänyt katsoa siitä koko sen videosta, miten se nämä kaapelit vetii, mutta prosessori lisävirtaliiti, ATX lisävirtaliiti. Sitten tulee vielä jostain, täältä tulee sitten näytönohjaimelle, kun se on pystyssä, eli siihen nokare piitahnaa. Täältä tää suojamuovi irti, kupari kylmälevyn pohjasta ja noin. Tässä on ihan vaan sormiruuvit sit, miltä kiristetään tähän tiukkaan. Eikä saanut kiristää liian tiukkaa. Elikkä kun nää imee kerran ilmaa täältä alhaalta ylös, niin nämä tuulettimet sitten puhaltaa ilman ulos kotelosta. Eli nää tulee näin päin. Johdot tonne. Sitten ei oikeastaan puhuta enää mitään muuta kuin näytönohjaimen asennus ja vähän johtojen kytkemistä paikalleen ja homma on valmis. Eli MSI:n Ventus 2X RTX 3070, pieni kokoinen näytönohjain. Tämähän näyttää erinomaisesti istuvan tähän näin. Kyllä, tuolta loistaa noin RGB-valot ja tähän kattoon tulevat RGB-valot sitten vielä loistaa tässä päällä. Valitettavasti tää nyt jää tässä näytönohjelmien peittoon, tää All-in-One cooleri ja muistit ja emolevy. Mutta tää ei enää, täällä on, se on näin alhaalla tää, jos tää haluttaisiin asentaa tälläi sivuttain tää näytönohja, niin se ei nyt mahdu, kun tää All-in-One on täällä pohjalla. Eli meillä ei mitään muuta vaihtoehtoa, kun asentaa se tuohon pystyyn. Noin. Tadaa. Sitten. Sitten virra päälle. Siellä näkyy prosessorille ledi, diagnostiikka ledi. Nyt hyppäs VGA:han. Tonne tuli valot, muistelle tuli valot. Ja sieltä ilmestyi BIOS-postausruutu. Prosessori tunnistuu oikein. Muistii 32 gigatavua. Nyt ei ole vielä kumpikaan XMP-profiili käytössä, joten käydään täältä OC-setting-valikosta nyt sitten pistetään XMP-profiili käyttöön. Nyt nämä muistit toimii DDR4 2400 nopeudella. Sitten täältä profiileja 1 käyttöön, eli 3600 nopeus. Ja sitten mennään tänne Save and Exit, Save Changes and Reboot. Jees. Nyt on sitten otettu muisteille toi XMP-profiili käyttöön. Se nostaa sieltä käyttäjännitteen 1,3 volttiin ja muistinopeuden sitten 3600 ja 1,35 volttia muisteilla. Seuraavaksi sitten vuorossa käyttäjärjestelmän asennus tuohon. Tai itse asiassa
Tämä oli vasta se meidän testi, että saatiin kuva ruutu. Eli nyt sitten itse asiassa katto, paneelin asennus, tuulettiminen, kaikki tuulettimet kiinni, kaapelihallinta ja sen jälkeen asennellaan sitten käyttöjärjestelmä. Aika taistelu oli. Eiks tää näin päin? Noi. Sitten kirsikka kakuun päälle. Tätä ei kokko se mini ITX kotelokkaa koskaan edes päivänvaloa nähnyt. Eli upea karkastu lasi kylki. Tämä tulee sitten. Noi. Katsotaan, miltä se näyttää. Tuleeko siihen minkäännäköistä eloa tai valoa? No niin, sitten on Windows asennettu, ajurit asennettu, pelit ja testiohjelmat asennettu. Ja kaikki vakiona Cinebench R20 testistä tulokseksi 4250 pistettä. Ryzen 5 5600X lämmöt nousi tällä all-in-one nestejäähdytyksellä noin 60 asteeseen. 3D Mark TimeSpy testistä 1440p resoluutiolla ja tällä MSI:n RTX 3070 Ventus 2X näytönohjaimella. Kokonaistulos karvan päälle 12 000 pistettä ja grafiikkatulos 13 066 pistettä. Cyberpunk 2077 1440p resoluutio ja sitten säteen seuranta Ray Tracing Ultra kuvanlaatuasetuksilla. Suorituskyky keskimäärin noin 51 fps. Sitten täytyy puhua myös melusta ja lämmöistä, kun kyseessä on pienikokoinen mini ITX-pelikone, jonka sisuksissa on kuitenkin kohtalaisen suorituskykyistä rautaa. Lepotilassa tää on hiljainen, näytönohjaimen tuulettimet ei pyöri, ja kun nämä Cooler Masterin Cycleflow-tuulettimet pyörii 1000 rpm tai alle kierrosnopeudella, niin ne on mukavan hiljaiset. Pelikäytössä prosessori ja näytönohjaajan vakiona ja nämä kaikki tuuletin profiilit autoasennolla, tämä kokoonpano yksinkertaisesti on vähän äänekäs. Prosessori all-in-one nestekierrolla jäähdytettynä 55 astetta, se on ihan ok. Mutta sitten tämä pienikokoinen MSI:n RTX 3070 Ventus 2X täällä lasikyljen takana ilmavirtaa alhaalta ylöspäin. Lämmöt nousee 76 asteeseen. Kellot pyörii siellä 1870-1860 MHz, mutta nämä tuulettimien kierrosnopeus nousee 86%, eli yli 2300 rpm. Käyttöjännite tässä on vakiona noin 1 volttia 0,9697 volttia. 60 cm päästä mitattuna melutaso tällä kokoonpanolla reilu 43 desibeliä, eli tosiaan kuten sanottu, hieman äänekäs. No hätä ei nyt onneksi ole tämän näköinen. All-in-one nestekierron ja katon tuulettimien profiilia pystyy säätämään täältä BIOSista käsin Hardware Monitor-valikosta. Ja suosittelen pitämään näiden Cooler Masterin Cycleflow-tuulettimien kierrosnopeuden alle 1200 rpm nopeudella. Sen jälkeen ne muuttuu vähän äänekkääksi. Näissä mini-ITX-koteloissa näiden uusien RTX 30-sarjan näytönohjaimien lämmöt saadaan kuriin laskemalla grafiikkapiirin kellotaajuutta
ja laskemalla käyttöjännitettä eli alivoltittamalla. Vakiona tämän näytönohjaimen grafiikkapiiri toimi siis noin 1875 MHz kellotaajuudella ja vajaan 1 voltin käyttöjännitteellä. MSI:n Afterburner-ohjelman avulla tällä Curve-editorilla saadaan säädettyä grafiikkapiirille hieman alhaisempi kellotaajuus, eli tässä tapauksessa lasketaan kellotaajuus 1800 MHz, ja käyttöjännite tiputetaan 0,875 volttiin. Alivoltittamalla lämmöt laskee noin 5-6 asteella 70 asteeseen. Kellotaajuutta pudotettiin tosiaan se 75 MHz 1800 MHz. Ja kuten nähdään, niin käyttöjännite laski sieltä noin 1 voltista 0,875 volttiin. No melutasoon ja tuulettimien kierrosnopeuteen oli aika radikaali vaikutus, eli tuulettimien kierrosnopeus laski sieltä 86% ja yli 2300 kierrosnopeuden lukemasta 65% ja 1850 kierroksen minuutissa. Alivoltittamalla tämä näytönohjain kokoonpanon melutaso laski noin 3 desibelillä huomattavasti hiljaisemmaksi noin 40 desibeliin. Alivoltituksen myötä, ja kun kellotaajuus laski 75 MHz, niin ruudun päivitysnopeus tässä Cyberpunk 2077 laski 2 FPS:llä eli 4%. No niin, lopputuloksesta tuli kompakti, näyttävä, RGB-valaistus loistaa tuolta sisuksista ja näytönohjain on tuossa pystyssä. Kotelo itsessään oli ihan mukava työskennellä. Loppua kohti, kun noi tosi rupesi menemään tonne sisään, niin sieltä alkoi pikkuhiljaa tilaa loppua kesken ja viimeiset kaapelit ja liittimet alkoi olemaan jo vähän sitten taiteilua liittää paikoilleen. Ihan vakiona, kun kone pistettiin käyttöön, niin se oli kieltämättä äänekäs. Prosessorilämmöt pysyi ihan hyvin kurissa, noin 60 astetta. Näiden all-in-one tuulettimien ja katon tuulettimien nopeutta manuaalisesti säätäisin vielä tuolta BIOSista käsin vähän alemmas tuuletin profiililla. Näytönohjain on kompakti, tämä Ventus 2X RTX 3070 MSiltä sopii hyvin tämmöiseen mini-ITX-kokoiseen buildiin. Mutta pienellä koolla on sitten kuitenkin hintansa, eli toi jäähdytysratkaisu on auttamatta melko pienikokoinen ja pienessä tilassa suorituskykyistä rautaa, niin lämmöt nousi yli 75 asteeseen ja tuulettimet pyöri 86% kierrosnopeudella, eli melko äänekkäänä. Näytönohjaimen melu- ja lämpöongelmaa saatiin ratkaistua alivoltittamalla ja grafiikkapiirin kellotaajuutta tiputettiin pikkusen. Enemmänkin oikeastaan voisi tiputtaa, sillä vaikutus suorituskykyyn oli melko alhainen, ihan pari FPS:ää. Kuten jo kasauksen yhteydessä mainittiin, niin tämä all-in-one tuli asennettua jäähdyttimen osalta tänne alas ja pumppu on ylempänä. Tämä nyt ei ole optimiratkaisu tämmöisellä all-in-one jäähdytyksellä, missä pumppu on siinä prosessoriyksikössä. Eli tässä buildissa valitettavasti nyt tämä lasikylki pitäisi heivata pois ja asentaa tämä jäähdytin tähän keskelle pystyyn ja käyttää sitä rumaa umpinaista peltistä kylkeä. Mutta joo, semmonen Mini ITX RGB-pelitietokoneen kasausvideo tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukku ja kommentoi tuohon alas, kummasta tuli sun mielestä näyttävämpi lopputulos. Tästä RGB-valaistusta, lasikyljellisestä versiosta vai siitä Kokkosen kasaamasta, tylsästä, umpikylkisestä, valaitsemattomasta pelitietokoneesta. Lisää rautaa taas seuraavalla kerralla. Kiitos, moro! Ja sisukset valaistaan ylpeänä RGB-väliloistolla. Ja sisukset valaistaan ylpeänä RGB-väli... Ja sisukset valaistaan ylpeänä RGB-väli... Mikä tossa on? Ylpeänä valaistaan väli. Tietokone kasataan Cooler Masterin NR200P Mini ITX -koteloon. Tää kotelo on tältä kanavalta tuttu ja nenää kutittaa.